koko elämän ajalta mulla on hyvin paljon suhteita siis semmoisiin tärkeisiin hevosiin. Mä luulen, että se hevosten piirtäminen taisi alkaa sillä tavalla, että mä olin silloin kesällä ennen kouluun menoa, niin mä pääsin tonne ratsastusleirille, Uuraisille, Laajavuoren ratsukoitten leirille. Ja siitähän se sitten lähti. Tavallaan epäonnistuminen on paljon kiinnostavampaa kuin onnistuminen. Kun nytkin kun mä teen tätä, niin mä en oikeastaan edes yritä onnistua missään. Sen epäonnistumisen ja oivalluksen kautta pelkästään pystyy mun mielestä kehittymään. Ja se varmaan koskee ihan kaikkea muutakin kuin vaikka maalaamista. Mä oon syntynyt Helsingissä ja sitten muutettiin Hankoon ja Hangosta Fiskarsiin. Ja sitten siellä Fiskarsissa varmaan mä rupesin piirtelemään. Mä oon ehkä ollut joku 4-5-vuotias. Ja meidän isä kävi työmatkoilla, niin hän toi siis tosi hienon tuliaisen kerran siis noi huopakynät, jotka oli kyllä silloin 60-luvun puolivälissä niin kuin varmaan aika harvinaiset. Ei ainakaan meidän talossa ollut kellään muulla. Kun mulla oli niin hyvät välineet ja niitä papereita mä sain käyttää niin paljon kuin mä halusin, niin mä aika lailla siis käytin aikaani siihen piirtämiseen. Mut sitten kun mä tulin kotiin, me asuttiin silloin vielä meidän mummi ja vaarin luona. Mun vanhemmat oli eronnut, me oltiin muutettu Jyväskylään ja ne asui tuossa Kauppakadulla. Meidän vaari oli maanmittausinsinööri ja hän oli hyvä piirtämään. Siellä oli paljon kirjoja ja valokuvia ja mä muistan, että mä piirsin Mannerheimin hevosta. Ja sitten mä kävin aina näyttämässä meidän vaarille ne kuvat, että se niinku oli semmonen kriitikko. Mä olin kesällä paljon tuolla meidän isän kotona Kankaanpään lähellä Vihtelijärvellä. Mun isovanhemmilla oli siellä maatila. Ja siellä oli lehmiä, hevosia, sikoja, kanoja, jos vaikka mitä. Ja sitten meidän taatalla oli myös aina suomenhevonen. Se oli ensin semmoinen Vauhti-niminen tamma ja mä olin suunnilleen sen Vauhtin etujalan mittainen, kun toi taata laittoi sen kiinni siksi aikaa, kun hän kävi lounaalla ja ruokalevolla ja mä olin koko ajan niin kuin jonkun heinän tai kukan kanssa siinä, että ota. Ja sen jälkeen tuli semmoinen Timo-niminen ruuna. Timo oli sellainen, että sen kanssa oltiin tosi hyvissä väleissä. Yhtenä päivänä päätin lähteä sen laitumen poikki ongelle ja mulla oli onki olalla ja se oli myös semmoinen hetken mielijohde. Reippaasti marssin siellä niin kuin sen laitumen poikki ja yhtäkkiä hitsi kaikki, siis meidän mummin ja mun tädin lehmät menee sellaiseen riviin ja rupeaa kuopimaan, tiedätkö, niin kuin etusorkilla. Ja silleen laittaa niin kuin varsinkin yksi Jaana, jolla oli hirveät sarvet. Siis niin kuin jossain härkätaistelussa. Niin ne lähti kaikki silleen niin kuin silleen rivissä hyökkäämään mua kohti. Ja mä olin ihan, että ei hitto, että nyt en kyllä tiedä mitä tehdä. Niin ei mennyt kauakaan, kun Timo tulee silleen häntä torvella sellaista liitoravia pääpystyssä
ihan niin kuin joku hienompikin hevonen ja menee niiden lehmien edestä sille, että hajaantukaa. Ja meidän taatan sisko oli seurannut sitä heidän talonsa ikkunasta. Ja se oli ollut ihan kauhuissaan. Se oli ihan varma, että ne lehmät niin kuin tappaa mut siihen paikkaan. Mutta Timo muisti lesepuurot. Olen viime vuosina paasannut siitä, että lapsilla pitäisi olla hyvät kunnolliset materiaalit ja välineet tekemiseen niin kouluissa, päiväkodissa kuin muuallakin. Lapsille itsensä ilmaiseminen piirtämällä ja värejä käyttämällä on ihan äärimmäisen tärkeää kehityksen kannalta. Jos lapsia pystyisi vähän säästämään edes kaikilta mahdollista. Nyt on tietysti tosi tyhmää edes puhua tällaisista asioista, koska nyt tuntuu siltä, että ei aikuiset välitä yhtään. Sitä Gazaa pommitetaan, siellä kuolee lapsia koko ajan. Ukrainassa kuolee lapsia, siis kaikissa sodissa. Ja kun ei tää ole mitään uutta, siis mä oon odottanut koko ikäni, että sodat loppuu. Mä muistan, onko se ollut 70-luvun alussa, kun oli toi Biafrassa se nälänhätä. Meille tuli silloin telkkari, mustavalkoinen telkkari, ja katsottiin uutisia. Niin hitsi se tuntui pahalta katsoa niitä biafralaisia lapsia. Se vaan tuntuu väärältä. Jossain vaiheessa mä tajusin, että kun mä maalasin niitä isoja maalauksia, jotka on yliopiston kokoelmissa nyt, jotka käsittelee aika isolta osin just kaikkia sotia ja muita. Siis siinä on semmoinen musta hevonen, jolla kuolema laukkaa, siis semmoinen luurankomoinen hahmo. Ja sitten siinä on semmoinen Call 911. Mutta voi olla, että ne ihmiset, joiden mä olin toivonut näkevänne tai joihin olin toivonut tekeväni jonkinlaisen vaikutuksen, niin heihin nyt tuskin yksi maalaus olisi tehnyt sellaista vaikutusta, että olisi lopettanut jonkun sotimisen tai muun. En tiedä. Mutta aina pitää yrittää. Kyllä nyt kun kevät tulee ja muuta, niin nyt jo tosi paljon kiinnostaa kasvittaa ja siitähän se lähtee. Sitten alkaa kiinnostaa joku muukin. Kasveissa on värejä ja väreistä se monesti lähtee.